Pitäisikö ylimääräiset rahat käyttää lainan lyhentämiseen vai sijoittamiseen? Mitä yhteistä ja eroa näillä valinnoilla on? Kumpi on parempi vai kannattaako tehdä kombinaatio näistä kahdesta? Jokaisen lainanottajan tilanne on erilainen, mutta omaa päätöksentekoa voi helpottaa tekemällä asiasta omat Excel-harjoitukset. Tässä jaksossa tarkastelen 4 eri tilannetta ja kerron, millä asioilla ylipäätänsä on minun mielestä merkitystä tämän päätöksen suhteen. Tervetuloa takaisin Oma talous kuntoon -sarjan bonusjakson pariin. Mitä yhteistä ja mitä eroa sijoittamisella ja lainan lyhentämisellä on? Molempien tarkoitus on parantaa taloudellista tilannetta tulevaisuutta varten. Sijoittamisella pyritään kasvattamaan varallisuuden määrää, jolla turvataan parempi tulevaisuus. Lainan lyhentämisellä taas vähennetään kuukausittaisia kustannuksia, jolloin keskimäärin tilille pitäisi alkaa jäädä enemmän rahaa. Eli tehdään nykytilanteesta parempi. Näin ollen minun alustava tulkinta ilman laskuharjoituksia on: molemmat vaihtoehdot voivat olla hyviä ja varteenotettavia. Jos tarvitset enemmän rahaa elämiseen jatkossa, tee mieluummin lainan lyhennys. Jos taas et tarvitse ylimääräistä rahaa elämiseen, sijoita ylimääräiset rahat. Muista kuitenkin aina ylläpitää puskuria koronnousun ja muiden asioiden vuoksi. Koska suurin osa asuntolainoista on annuiteettilainaa, niin tehdään harjoitus myös annuiteettiin perustuen. 200 tonnin laina, johon 20 vuoden maksuaika, korko on 3,5%, joka pysyy esimerkkeissä paikoillaan, koska koron muuttuminen itsessään ei ole esimerkkien kannalta olennaista. Koron lisäksi tehdään seuraavat oletukset. Lainanottaja maksaa 5 vuotta sopimuksen mukaan, jonka jälkeen ylimääräistä rahaa jää 100 euroa per kuukausi. Oletetaan tulojen ja menojen suhde muuttumattomaksi, jolloin ylimääräinen rahan määrä ei muutu. Ylimääräistä rahaa kerätään tilille koko vuosi eli yhteensä 1200 euroa ja vuoden lopuksi koko summalla tehdään lainan lyhennys tai sijoitus. Ylimääräisestä lyhennyksestä johtuva maksuerän aleneminen eli kuukausikustannusten säästö siirretään sivuun erikseen. Huomautan, että laskuharjoitusten tarkoitus ei ole kuvata tarkasti todellisen elämän tilannetta, vaan saada jokin ajatus vaihtoehtojen vertailusta. Lasketaan ensiksi vertailua varten, paljonko lainakustannukset olisivat kokonaisuudessaan 20 vuoden ajan, jos laina maksetaan sovitun mukaisesti ja ylimääräinen raha kerätään säästöön puskuriin. Kokonaiskustannukset ovat 278 000 euroa ja ylimääräistä rahaa kertyy puskuriin 18 000 euroa. Esimerkki 1. Ylimääräisiin lyhennyksiin käytetään 1200 euroa vuosittain. Lyhennyksestä johtuva alentuvan maksuerän säästö kerätään puskuriin. Koska teemme ylimääräisen lyhennyksen pääomaan, niin kuukausittainen maksuerä pienenee, jolloin jokaisesta alentuneesta maksuerästä säästyy tilille vähän rahaa. Toivottavasti tämä on selvää, koska tämä tieto liittyy myöhempiin esimerkkeihin. Ylimääräiset lyhennykset tehdään esimerkkeissä aina vuoden lopuksi, joten viimeisenä vuotena ei enää tarvitse tehdä lyhennystä. Tällöin vuosien 6-20 aikana tehdään 14 ylimääräistä lyhennystä, joihin rahaa käytettiin 16 800 euroa. Koska kuukausittainen maksuerä pienenee vuosittain, lopulta 20 vuoden kumuloituneet kokonaiskustannukset ovat 2300 euroa pienemmät kuin ilman lainan lyhennyksiä. Alentuneista maksueristä kerääntyy tilille säästöä 19 000 euroa, ja koska viimeisenä vuonna ei tarvinnut tehdä lainanlyhennystä, säästyi lisäksi 1200 euroa, jolloin rahallinen hyöty oli yhteensä melkein 23 000. Esimerkki 1. Tulosten tulkinta. 20 vuoden kokonaiskustannuksiin nähden ylimääräisen lyhennyksen antama 2000 euron hyöty on lopulta aivan mitätön. Lainan lyhennys kuitenkin laskee kuukausittaisia kustannuksia, mikä voi jatkossa helpottaa elämää. Olennaista on ne ylimääräiset kertyvät säästöt, eli se 19 000 euroa. Esimerkki 2.
Ylimääräisiin lyhennyksiin käytetään 1 200 € vuosittain. Lyhennyksestä johtuva alentuvan maksuerän säästö käytetään myös lyhennyksiin. Tällöin vuosina 6-20 ylimääräisiin lyhennyksiin käytettiin 42 000 €. Madaltuvien kuukausierien kautta saatiin rahallista hyötyä kokonaiskustannuksiin 4 200 €. Loppua kohden ylimääräiset lyhennykset suurenevat, minkä vuoksi laina-aika lyhenee lopulta 1 vuodella ja viimeisestä lyhennyksestä jää rahaa vielä yli 7 000 €. Viimeiseltä vuodelta säästöön kertyy se sama 1 200 €, mitä ei tarvitse käyttää lainan lyhennykseen, mutta sen lisäksi viimeisen vuoden osalta myös maksuerän häviäminen tarjoaa säästöä nyt 1 160 € per kuukausi, eli vuodessa yhteensä vajaa 14 000. Yhteensä rahallista hyötyä saatiin reilu 26 000. Esimerkki 2. tulosten tulkinta. 4 000 € ylimääräisen lyhennyksen hyöty on 20 vuoden kokonaiskustannuksiin nähden edelleen aika mitätön. Laina-aika lyhenee kyllä 1 vuodella, mikä on tietysti hyvä asia, mutta 19 vuoden maksamisen jälkeen sillä tuskin on mitään merkitystä, maksatko lainaa 19 vuotta vai 20 vuotta. Mennään sitten sijoitusharjoituksiin. Näissä esimerkkeissä kaikki sijoitukset tehdään passiiviseen maailman osakeindeksirahastoon, joka historiallisen keskiarvon mukaan tuottaa 8% vuosittain. Esimerkki 3. Tehdään alkuperäisellä ylimääräisellä rahalla lainan lyhennys ja alenevista maksuerästä tuleva säästö sijoitetaan. Eli ensimmäinen lyhennys tapahtuu vuoden 6 lopuksi, sen jälkeen alenevista maksueristä saadut säästöt sijoitetaan vuoden 7 lopuksi, jolle korko kerätään vuodesta 8 lähtien. Viimeiseltä vuodelta saadaan sijoitettavia säästöjä vielä 4 200 €, mutta niille ei kerkeä kertyä tuottoa. Kuten muissakin tapauksissa, viimeiseltä vuodelta jää säästöön vielä 1 200 €, mitä ei käytetty lyhennykseen. Yhteensä rahallista hyötyä saadaan 29 000 €. Esimerkki 3. tulosten tulkinta. Lyhennys plus sijoituskombinaatio tuottaa enemmän hyötyä kuin pelkät ylimääräiset lyhennykset. Se antaa vuosittain alenevat kuukausikustannukset. Se mahdollistaa sijoittamisen aloittamisen pienellä, mutta kasvavalla summalla. Rahaa ei jää säästöön, mutta tarpeen tullen sijoitukset voi myydä. Esimerkki 4. Ylimääräisiä lyhennyksiä ei tehdä lainkaan, vaan se 1 200 € sijoitetaan kokonaisuudessaan vuosittain. Sijoituspääomaksi tulee lopulta 32 000 €. Esimerkki 4. tulkinta. Rahan laittaminen sijoituksiin tuottaa laskennallisesti eniten rahallista hyötyä. Silloin joudut kuitenkin maksamaan koko laina-ajan samansuuruisia kuukausimaksuja. Rahaa ei jää säästöön, koska kaikki raha sijoitettiin, mutta tarpeen tullen sijoitukset voi myydä. Tässä näkyy vielä vertailuna kaikkien esimerkkien lopputulokset. Tämä Excel löytyy jaettuna videon selitteestä, jos haluat tehdä omia harjoituksia. Tässä kohtaa on hyvä muistuttaa, että sijoittamisen lopputulos riippuu tietenkin käytettävästä tuottoprosenttioletuksesta. Tässä esimerkissä käytän passiivista osakeindeksirahastoa, koska se on suhteellisen vähäriskinen ja tilaston mukaan tuottaa keskimäärin 8%. Jos käytetäänkin vaikka 5% tuotto-oletusta, mikä voisi vastata korko plus osakerahaston tuottoa, ovat esimerkkien lopputulokset lähempänä toisiaan. Jos haluat tässä tilanteessa hyötyä sijoittamisesta, kannattaa mieluummin valita passiivinen osakeindeksirahasto eikä tyytyä korkopapereihin. Mitä pienempi sijoitustuotto, sitä houkuttelevammalta ja järkevämmältä ylimääräinen lainanlyhennys alkaa kuulostamaan. Mutta onko ylimääräinen lyhennys oikeasti niin hyödyllistä kuin voisi kuvitella?
Sillä on loppujen lopuksi hyvin vähän merkitystä kokonaiskustannuksiin. Ongelman sattuessa lyhennykseen laitettua rahaa ei saa enää takaisin, mutta sijoitukset voi myydä. Tarjoaako maksuerän aleneminen oleellisesti hyötyä verrattuna saman rahan sijoittamiseen? Suurissa määrin tehtynä lainan lyhentäminen lyhentää laina-aikaa, mutta onko esimerkiksi 1 vuoden säästö 20 vuodesta yhtään mitään? Kaikkea rahaa ei kannata laittaa lyhennykseen, koska tarvitset rahaa myös elämiseen. Hyvänä puolena se alentaa kuukausikustannuksia eli maksuerän suuruutta. Lähtökohta lainan ottamiselle kuitenkin pitää olla se, että sinulla on aina varaa maksaa laina pois. Jos ei ole, ala keräämään puskuriin rahaa koron nousua varten. Tässä kohtaa vielä huomautan, että tämä on vain minun näkemys tähän asiaan näiden esimerkkien pohjalta. Sinun tilanne on erilainen, mutta toivottavasti saat tästä jotain ajateltavaa. Vielä lopuksi haluan listata minusta olennaisia ajatuksia tähän asiaan liittyen. Ensinnäkin muista aina, että puskurissa pitää olla rahaa. Toisekseen sijoittaminen on yleensä voittava strategia pitkällä aikavälillä. Kolmanneksi, jos haluat vähentää kuukausikustannuksia eli maksuerän suuruutta, voit halutessasi lyhentää lainaa. Neljänneksi, kaiken rahan laittamisessa lainan lyhennykseen ei ole järkeä saatuun hyötyyn nähden. Näin ollen lainan maksaminen sovitussa ajassa ilman lyhennyksiä on täysin ok vaihtoehto, jos se tarkoittaa, että rahaa jää puskuriin pahan päivän varalle. Toisin sanoen, jos otat velkaa, hyväksy sopimasi velkavankeuden pituus ja yritä säästää rahaa, jonka voit käyttää elämiseen ja paremman tulevaisuuden luomiseen. Ja kuten aina, toivottavasti sait jaksosta jotain ajateltavaa.